Joo, ei täällä tosiaan ole käynyt varkaita. Ulkovessa ei ollut murtojälkiä. Eli? Ehkä Salla on etsinyt jotain. No aika tosissaan saa etsiä, että saa tämmöisen kaauksen aikaan. Siis onks tää joku Sallan mielenosoitus? Sallan kosto. Tän siitä saa, kun ei noudata avopuolison ohjekirjaa. Menetköhän sä Salla nyt vähän turhan pitkälle? No sitä saa mitä tilaa. Jos Tuomo ei kiinnosta pitää meidän kämppää siistinä, niin miksi mua kiinnostaisi? Eihän se Tuomonut varota vasten siellä sotkee. Tuomo jätti sen mehutölkin siihen pöydälle kuule ihan tahallaan. Ja päätit sitten kertaheitolla pistää paremmaksi. Ihan turhaa sä sitä Tuomoa kiusaat. Pohjimmiltaan se on hyvä ja kunnollinen mies. Päinvastoin kuin eräät. Greetings from Australia. Onko nämä kaikki Saulilta? Aaro piilotti, että mä vois olla yhteydessä Sauliin. Tää on ihan sairasta. No niin. Ja pyörii ihan eri sarjassa kuin tommoset mehupurkkien jättämiset pöydälle. Oot sä ostanut sun häämekon? Saaks mä nähdä? En mä vielä osannut päättää. Se on mun elämäni tärkein päivä ja mä haluan näyttää täydelliseltä. Onko sulla paljon läksyjä? On mulla matikka. Mä menen nyt tekemään ne. Sä oot tosi ahkera. Hyvä, että et näyttänyt näitä Oonolle. Se tuli niin kauhean paha mieli silloin, kun me löydettiin nää. Se Aaro taisi tosiaan olla ihan hullu. Kauheeta, kun yksi terrorisoi koko perhettä. Kuulostaisiko tossa joku tutulla? No Tuomo voisi ainakin olla sitä mieltä. Ai miten niin? No mitäs käyttäytymistä se semmoinen yhteisen kodin sotkeminen koulutusmielessä oikein on? No, okei, saattoi tulla pikkainen ylilyönti. Pitäisikö sun mennä sanoa tuo sun sulhaselle? No, annetaan Tuomo ensin siivoa rauhassa. No, niin sitten. Onko Salla saanut ennenkin tollasia kohtauksia? Tää on ihan eka kerta. Mut mehän ei ollakaan asuttu ennen yhdessä. No ainakin te jaksatte vielä innostua toisistanne. Jos mä jättäisin mehutölkin tuohon tiskipöydälle, niin Jenni ei suomaisi sitä. Ja, mutta toivottavasti osaat arvostaa sitä. Mehän voitais Nikon kanssa tulla ottaa sua se sotkuun siivoamisessa. Ei tarvitse. Salla on julistanut sodan ja sodan se myös saa. Saakeli. Moi! Jääkaapissa on kylmää bissejä, jos haluat. Turha puro alkoi just. Tuu tänne viekkuun kattoo. Onks tää joku uusinta? Tietty. Oliks kärki oikeaan suuntaan? No he. Eikö tää sotku häiritse sua yhtään? Mikä sotku? Lopeta jo. Viihtyisähän täällä on. Viihtysä. Niin, tämmönen kotonen kaos. Mä voisin elää tälleen aina. No en epäile yhtään. Mutta jos sua häiritsee, niin mehän voidaan ottaa käyttöön sääntölistan kohta 1. Jokainen siivoaa omat jälkensä. Eli? Niin kai sitten. Voitko ihan pikkusen väistää? Tänne jää vielä yksi. Kiitos paljon. Ei kestä. Älä nyt ihmeessä jätä laatuelokuvaa kesken. Eihän mä voi katsoa, kun sä raadat yksin. Minne mä ne laitan? Antaisit nyt auttaa. Pääset säkin tämän vuorokauden puolella nukkumaan. Mun viereen. Salla, hei. Kelpaako? Ai niin, sori, mun oli huudellas. Anna olla. Ethän sä ota tätä muutenkaan tosissas. No ei, se nyt oli vaan vitsi. Sun mielestä mun ohjelista on pelkästään vitsikäs. No
Ei se nyt ihan... Mä haluan, että meidän vessa ei haise, että ikkunoista näkee läpi ja että lattia on edes sen verran puhdas, että sukat ei tartu siihen kiinni. Totta kai. Totta kai ja totta kai. Missä sunkin totta kai näkyy? Niin ärsyttävää. Toimo ei yhtään välitä mun tunteista. No mut se varmaan laski vaan leikkiä. Ehkä, mutta leikistä on usein puolet totta. Mistä te tietää, mihin tää johtaa? Kun katsoo vainioitakin. Mitä jos romantiikka loppuu meidän parisuhteesta kokonaan? Minne se nyt yhtäkkiä loppuisi? No jos Tuomo lakkaa pitämästä huolta hygieniasta ja röhnöttää vaan sohvalla päivät pitkät yökö. No miksi se niin tekis? Mistä sitä tietää, kun ei sitä tuo siisteys tunnu yhtään kiinnostavaa? Salo, minkä takia tästä siivomisesta on sulle tullut tämmönen kynnyskysymys? No, mä tarkoitan nyt vaan sitä, että siivominen tai siivomisesta riiteleminen ei ole niitä asioita, jotka lisää romantiikkaa teidän parisuhteeseen. Ja mun pitää nyt mennä. Mitäs? Moi kulta. Moi. Mä tajusin tänään, että kaikki paitsi siivoaminen on tärkeää. Niinkö? Niin. Sä oot suttapytty, mutta mä rakastan sua silti. Mäkin tajusin tänään jotain. Et kaikki paitsi kuohuviini on turhaa. Ei, kun et siistäys on sulle oikeasti tärkeetä. Eikä siitä ole kellekään mitään haittaa, jos tavarat on paikoilla ja koti on puhdas. No voi Tuomo. Anteeksi, jos mä oon ollut vähän pöhkö. Me ollaan molemmat oltu vähän pöhköjä. Oikein Pihlajakadun pöhköpari. Avataanko tää? Vai annetaanko se vielä hetki viiletä? Onks meillä kuumat tunteet? On. Mm.